Foi invicto.
No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostekasas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta rattia. No, moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta saadaan me sitä varmaan sellainen kauppakasti sulle. Voit Teimolta käydä hakemaan muroja ja mehua sitten.